Linus Nyman, kauden ensimmäinen Satakunnan derbi ja 5-1 voitto. Kommentit pelistä. Joo, et hieno, että saatiin voittoa ja hyvä tunnelma niin hallis. Mitä enemmän pelistä, niin vaikea oli startti, ja tuli hyvin, mutta sitten me saatiin momentumin takaisin. Tuotettiin pari jäähyä niille ja sitten tehtiin niistä. Ja sitten tuo kaara oli hyvä ja sitten kolmas erä hoidettiin tyylikkäästi. Niin hieno voitto tänään. No tuossa kauden avauksessa Tepsiä vastaan, siinä tuli tappio ja nyt tänään sitten nähtiin taas ehkä ihan erilainen lukko ainakin lopputuloksen perusteella, niin varmaan kopissa jonkun verran ehditte käymään läpi, että minkälaisia, missä tänään onnistuttiin, jos verrataan tuohon kauden avaukseen Tepsiä vastaan? Kyllä me puolustettiin paremmin ja sitten pystyttiin pitämään kiekkoa hyökkäyksellä ja tuottaa niitä pitkiä hyökkäyksiä. Niin sitten ne ei pääse siitä vastahyökkää tai pääse niiden omaa peliä pelaamaan. Siinä me onnistuttiin tänään paremmin. No sulla oli kahden maalin ilta tänään, varmaan ihan hyvin voi henkilökohtaisella tasolla pitää onnistumisena. Joo, kyllä se hyvä tuntuu tähän maaliin. Äijiltä tuli hyvät syötöt tolpille, niin mikä siinä? No teillä on nyt sitten pari välipäivää keskiviikkona sitten IFK Helsinki vierailulle. Kauden ensimmäinen vieras matsi. Mitäs tässä nyt sitten välipäiviin kuuluu? No ei mitään, tässä vähän palautellaan ja sitten käydään peli läpi varmaan maanantai tai tiistai. Sitten varmasti kova peli tulee Helsingissä ja kova IFK, niin otetaan innolla.